Meillä on tarve olla yhteydessä toisiin. Yhteyden tarve syntyy ja näkyy jo varhain. Perustilanteessa yhteys ja vuorovaikutus toimii. Ellei hoitava aikuinen reagoi tai on ilmeetön, vauva hämmentyy, hätääntyy ja yrittää saada yhteyden eri tavoin, hymyilemällä, liikehtimällä tai huutamalla. Myös aikuisten välisessä vuorovaikutuksessa on kyse yhteyden tarpeesta ja sen löytämisestä. Tilanteet voivat ajautua riidaksi, kun kumppani ei vastaa erityiseen yhteyden tarpeeseemme. Yhteyden rakoillessa alamme tehdä vääriä tulkintoja. Reagoimme niiden perusteella niin, että kumpikaan ei enää tavoita tai ymmärrä toista. Toinen reagoi ulospäin, hyökkäävästi vaatien, toinen taas vetäytyy sisäänpäin ja vaikenee. Taustalla voi olla hylätyksi tulemisen pelko. Saattaa syntyä parisuhteen kielteinen kehä, joka aiheuttaa kohtaamattomuutta ja riitoja. Pysähdytään yhdessä tutkimaan tätä ilmiötä ja opetellaan myönteistä vuorovaikutusta. Mitä teen ja miten toimin vaikuttaa kumppaniin. Syyllisen etsiminen ei ole hedelmällistä. On oleellista tunnistaa myös oman käytöksen vaikutukset ja ottaa siitä vastuu, katsoa tilannetta kauempaa ilman tunneryöppyjä.